Heipä hei taas kaikki katsojat ja minä olen nyt heideitä. Ja tykätkää ja tilatkaa tämä minun videoni. Ja lähettäkää YouTubeen ei videota, kun siis mikä tää nyt onkaan, viesti minua, jos tiedätte, että miten. Ja sitten myös ladatkaa tämä peli. Niin joo. Tehkää silleen, että lähettäkää mulle YouTubeen minulle viestejä, että mitä pelejä minä pelaan ja mitä pelejä minä myös lataan. Sitten pelaan niitä, mitä haluatte. Niin tehdään työtä käskettyä. Ladatkaa heidei. Jossain kohtaa te kyllä kyllästytte, mutta kuitenkin kannattaa pelata. Ja se kuitenkin voi poistaa. Että silleen niin. Mutta mitäs täällä on? Tällainen surkea pyöritys. Yes. Näin. Tää on kyllä hyvä peli. Mäkin oon kyllä vaan tähän kyllästynyt jo. Ei siinä mitään. Just omenoita. Kiva. Sitten mitäs täältä voisi ostaa? Ainio ei ole kyllä timanttejakaan. Ei se minuahan. Kyllähän niitä saa. Niin. En nyt katso videota. Niin, mulla on kaivos auki. Mä oon käyttänyt melkein kaikki mitä tarvitsee. Tämä oli hyvä. Noi. Mä vähän myynkin kultaa. Niin jo, ei ollut mainosta. En nyt myy kyllä yhtään mitään tuolta, vaan täältä näin. Myydään kultaa. 10 kultaa. Sitten 10. Mikäs tää oli? Jotain. En minä muista mitä tää oli. Jotain tää kuitenkin oli. Tai aivan sama. Myydään tätäkin. Näin. Käydään ostaa vähän kuule. Tältä Gregiltä. Ostelee. Mutta tällä kertaa mä oon ihan yksin. Tällä kertaa mä en pelaa mun kavereitten kanssa. Tätä. Ostetaan nyt sit näitä. Tästä ihan säälistä. Gregi on paska. Joo, parempi kuin minä. Noin. Mutta lähettäkää mulle YouTubeen viestejä, että mitä mä lataan, että mä voin pelata sitä peliä. Sillä teen pelivideoita. Ja lähettäkää vaikka viesti, että jos mä lähetän sellaisen mopovideon, missä mä ajan mopolla, vähän kuin manki, niin lähettäkää vaikka OK, että mä ajan sillä. Että jos te haluatte, että mä ajan sillä. Oho. Mutta ei ole mikään pakko. En pakota ketään. Mutta haluaisin, että te tykkäätte tästä. Piskeille ei ole taaskaan mitään. Ei saa läskiä leikattua. Munat kyllä saa otettua.
Kato, näin sitä farmia hoidetaan. Näin. Onks mitään? No 2 tollasta, mutta ei oo pekonia. Ei voi tehdä mitään tuollaista. Siinä olisi kyllä 1 pekoni. Jee. Kuinkas paljon pitäisi tänne tehdä? 1 hampurilaisen. Suomennettuna hampurilainen. Mutta en mä nyt kyllä ota. Mutta tää video jää kyllä aika lyhyeksi. Mutta please, laittakaa mulle YouTuben viestiä kommentin kautta, että mitä peliä mä pelaan. Sitä peliä mä siinä myös pelaan. Ja tietenkin ja tilatkaa. Mutta mä kyllä sit huonoja kommentteja. Koska tyhmää. Jos tulee huonoja kommentteja. Tää ei oo kyllä ehkä ihan mikään maailman parhain video. Tai YouTubeen lähetetty juttu. Siinä on sitten Katille valmiiksi. Mutta nähdään seuraavassa jaksossa. Ensin näytän vain 1 hyvän tyypin. Ja sieltä tulee M. Näytän tämän pelin parhaimman tyypin. Eiks tälle pääse? Täällä oli kyllä äiti ja joku. Mikä se oli? No niin, käydääs täällä. Oho. Sapuskaa värväsee. Ihaa. Vaan siellä huutaa. Mitä ne menee muurejen läpi? Vitsi, mäkin haluun sun nymmönä muurejen läpi. Nähdään sit seuraavassa jaksossa. Hei hei. Tykätkää ja tilatkaa. Hei video ja ladatkaa.